täältä rakentaa ulkopuolella. Ei ne osu minun, on niin hyvä muu. Mitä? Ei näköjään. Tuleeko se kato? Koko kiesi. Yeah, rep him. Mä näin. Hei, mitä kuulostaa täältä? Kuulostaako teilläkin? Mitä? Minusta se on ihan sama ääni. No sama ääni, mikä on ne. Ne. Oho. Tuonne vähän off. Rippla. Alta. Sori! Ei osunu! Ei osu! Oli! Ei juttu osu. Nyt tarvis apuja! Vielä tulot. Tulee! Even jäi. Vedessä. Mitä vittua? Heavenis nousee. Ai Heaven. Keivis. Viikas on lumeen ulko. Keivis. Oi vittu! Juhu! Juu. Yksi oli vielä Temppeli. T. Mun peli crashas! Oja se, teespäin. Petäs. Yksi on CTS. Supitat tappasin. DT, mikä tulee CTC? Mitä? Ei toiminut bugissa. Montu vähän jossain pimeässä. Oppas näkö? Mitä? Kaksi lovia. Tutka ja ikkuna, hei. Design. Ei oo vielä läpi. Mitä vittua? Ei saatana! Paini! Pikapaini. Ai. Rakentaa toivon. No niin mä löydän nyt poltanut hei. Ei mä löydä poltanut. Voi vittu. Trumpes. Vasemmas on. Pommel monster. Minä vittu tuon liekkinyt läpi. Näköjään on ok. Yritin väistellä, mutta ei onnistu. Oho, Sumi! Sumi, mitä vittua toi lappuminen? On hakattu Ei Trumpesta. tuolla sun Aulas kuuluu. Meni! Tulee yksi aula. Ovel! Et se suti! Pääsi takaisinpäin. Ei. Mitä tää höpöttää? Et vie sitä multa! Et vie sitä! Anna miedä! Miten toi otti pää? No kyllä vielä niin tuurillisen tapoin, että toi on kyllä ansaittu edessä. Vedestä jäi. Mitä taukka mun? Wow. Loppusyyppä sun Ei humailinen! Piirtelet vaan. Ei apu. Kuja vähän juttua. On muista kaikki ohjeistajat, että ihan kuitaan molemmat. Mutta se tuo.